Morjesta vaan, Nallu täällä uuden FIFA-videon parissa. Tänäpän jatketaan Pukki First Owner RTGtä. Avataan heti tähän jakson alkuun pari pakettia, mutta en tiedä vielä, että mikä videon otsikko on. Se varmaan riippuu, että tuleeko paketeissa jotain huikeeta, mutta jos ei tule, niin varmaan tämän videon otsikosta voitte päätellä, että puhutaan vähän treidaamisesta tässä. Kuten näette, niin mulla on 55 tonnia coinsia ja olen tehnyt pari lisää SBC:tä, jotka avataan tästä nyt nämä paketit pois. Toivottavasti paketetaan hyvää totta kai, eli mennään kohta vielä treidaamispuoleen. Tää on 83 plussa. Ja se on Volkaut! Mun eka Volkaut! Come on! Se on Navas! Eka Volkaut ja se on Piro vielä Keylor Navas. Ajattelin, että nyt voisi olla jotain kovaa kohdalle. Ei toi sinänsä ole mikään huono, mut vitsit, kun se oli mun eka Volkaut ja se on Navas. Okei, mut ei siinä. Nyt tämän videon nimi ei ehkä olekaan mitään treidaamiseen liittyvä, vaan Keylor Navasiin liittyvä. En tiedä, mutta ihan ok nosto. Mä en vielä sitä kuitenkaan myy, se ei nyt tällä hetkellä paljonkaan mitään. Mutta saatiin eka Volkautti, ei siinä. Ihan kova. Toivottavasti saadaan toinen tästä vielä putkeen. Premium Gold Player pakka. Näitä on vissiin avattu jo yksi kappale, niin en tiedä sitten, että mitä tästä voi odottaa. Mutta ei olekaan se 3 plussa. Okei, sitten voidaan se skipata ihan turhaan kattella. Mutta saatiin eka Volkautti, se on hyvä. Ei kuitenkaan saatu sellaisia pelaajia, mitä mä olisin toivonut päkkääväni, koska tarvitsisi vähän SPC-kamaa lisää hankkia, ja nämä pelaajat ei kyllä siellä mun muistaakseni auta yhtään mitään. Mut ei siinä. Saatiin eka Volkautti sieltä. Mutta tosiaan, mitä SPC-tä mä nyt olen ylipäätään tehnyt, vaikka otetaan nyt se vaikka nyt tähän alkuun. Eli EA droppasi kans tommosen Joseph Martinsen Player of the Month-kortin. En tuu tekemään, tää on ihan liian kallis, paketit ei oo mitään hyviä. Kortti, ehkä ihan ok subi, tai supersubi, mutta ei kyllä mun makuun ole. Mutta tosiaan täältä olen tehnyt täältä Hybrid, League Nation Hybridista olen tehnyt nämä kaksi ensimmäistä, ja nyt mulla on tää kolmas teossa. Ja tää on melkein valmis, mutta mä tarvitsisin yhden lojaltin lisää tänne, ja sitten mä saisin tosta kaksi position modifieria. Niin saisi tän tehtyä, mutta tosiaan yhden lojalttipelaajan enemmän tarttis, ja olen kyllä kokeillut kaiken näköistä tässä kikkailla, mutta ei ole vaan tullut oikeita pelaajia kohdalle, mutta ei siitä sen enempää. Eli tosiaan noita olen tehnyt ja tulen tekemään noit loputkin tosta. Veikkaan, että mä otan tosta noi paketit säästöön, ja mä otan myös tänään torstaina tää video tulee, mä nyt kuvan tätä keskiviikkona, niin tänään torstaina on tullut ensimmäiset Division Rivals-palkinnot. Niin mä veikkaan, että mä otan noita paketteja säästöön ja avataan sitten perjantaina tai lauantaina. Ehkä lauantaina, koska lauantaina olisi tarkoitus striimata, niin avataan silloin noita paketteja, koska on Once to Watchit tullut. EA tosiaan julkaisi sen tiimi, siellä on aika pirukmien kortteja saatavilla, niin avataan sitten silloin paketteja vähän enemmän. Ei avata nytten ollenkaan. Tuommoisia pelaa edelleen siirtolistalla, mutta niillä mä en ole treidannut. Eli nyt pari treidausvinkkiä, millä mä olen nyt tässä alussa tehnyt todellakin coinsia. Eli ihan ensinnäkin sama metodi, jolla mä tein myös viime FIFAn alussa todella paljon coinsia, niin squad fitness ja snaippaaminen. Tää on edelleen todella tehokas tapa tehdä coinsia. Tällä hetkellä näyttäisi, että kaikki squad fitnessit myy 600 per kipale. Täällä on pari sivua bronssia, mutta se ei haittaa yhtään. Nää silti myy 600 heti. Ja totta kai squad fitnessissä toimii myös todella hyvin se, että pistää laiskuille ostelle. Vaikka joku, jos nyt myy 600, niin vaikka pistää 800 coinsia, niin varmasti menee myydyksi. Ei ehkä ekalla listauksella, mutta menevät myydyksi, koska porukka ostaa näitä, koska ne käyttää näitä. Niin toi on ainakin semmonen ihan hyvä metodi, toi squad fitness. Niillä mä treidasin todella paljon coinsia itselleni eilen illalla. Mä vaan menin tuohon, pistin 500 coinsia max painau ja ostelin näitä, koska siis varsinkin just niin kun illalla näitä diilejä tulee todella paljon. Nyt päivällä näitä ei tule niinkään, jotenka päiväsaikaan tämä ei ole ehkä sinänsä mikään tehokkain metodi, mutta siitäkin. Tonkin mä saan myytyä todellakin 600 coinsilla, tulee hyvät profitit, ja kyllä näitä näyttää nytkin tulevan, että sinänsä mä voin nyt tässä koittaa näyttää, että tämä metodi toimii, mutta näillä on tosiaan muitakin snaippaajia, jotenka ette tule ihan jokaista diiliä saamaan, mitä tänne tulee, ja varsinkin just tommoset, mitkä on alle 450 coinsia, niin ne menee nopeasti, että kultaiset fitnessit, niin näitä saa 500 aina silloin tällöin, bronssia saa aika yleisesti hankittua kans hyvillä hinnoilla, ja hopeita, mutta kultaiset tosiaan menee aika nopeasti myydyksi. Ja nyt tänne menevät bronssitkin, et ei siinä, mutta tosiaan, näitä kun jaksaa vaan snaippailla, näitä tulee markettiin, kuten näette, illalla tulee tosiaan vielä paljon enemmän, niin tätä kun jaksaa tehdä, niin
mitä nyt te, jos saa kaikki ostettua 500 ja myy 600, niin siitä tekee sitten niin kuin vajaa 100 coinsia per kortti. Ei ihan 100 coinsia kuitenkaan, mä nyt just nyt saan matikkaa tehtyä päässä, että paljonko siitä loppujen lopuksi tulee verojen jälkeen, mutta kuitenkin ostaa 500, myy 600, niin niistä tekee jo niin kuin isoina ryppäin aika hyvät coinsit. Että tosiaan näitä tulee paljon näitä diilejä, tostakin saatiin toinen nyt, mä en nyt ihan parhaimmillaan tässä snaippaamisessa ole ollut, mutta kuitenkin tästä saadaan ihan hyvät profitit jo näistä kahdesta kortista. Ei ole paljon coinsia, mutta FIFAn alussa kaikki coinsit merkitsee. Että mäkin aloitin ton metodin, ei mulla paljon coinsia ollut, kun mä aloitin sen, mutta jatkoin vaan sen tekemistä ja sain kerättyä yhtäkkiä itselleni hyvät coinsit. Ja mihin mä sitten menin siitä eteenpäin, niin mä olen aiemminkin puhunut näistä pelaajista, just jotain Ndidiä, Rüdigeriä, Joe Gomezia, Quincy Promise, tämmösiä pelaajia, kun koetatte snaipata, niin näistä voi myös saada profittia, mutta mulle tämä metodi ei ollut niin hyvä ehkä. Mutta mitä mä tein muun muassa Promesilla ja Gomezilla yön aikana, niin mä ostin Promesia ja Gomezia molempia joku 5-6 kappaletta, ja mä pistin ne myyntiin yöksi. Et Promesia mä ostin jollain 3,2 tai siitä alle, ja Gomezia mä ostin jollain 4 000. Ja mä sain yön aikana, kiva kun ESR jäätyy tähän, pitää varmaan pelikäynnistää uudestaan. Mutta kuitenkin niin Promesia ostin 3,2, pistin yön ajaksi myyntiin 3,6-4 000. Ja toinen Gomezit ostin 4, pistin myyntiin 4,5-4,8. Ja ihan kaikkea yön aikana myynyt, osa myi, mutta sitten mä oon tässä päivän aikana listannut niitä vaan uudestaan markettiin ja ne on myynyt. Että näitäkin pystyy myymään laiskoille ostajille jossain määrin, mutta tämäkin on ihan hyvä metodi sinänsä, mutta toi yönylitten myyminen, niin se on sen takia hyvä, koska se on ihan sama ostaa illalla pelaajana, kun menee nukkumaan, pistää ne myyntiin yönäksi, koska ette te kuitenkaan yöllä mitään niitä coinsilla mitään tee. Niin se on ihan sama tehdä, niin ja mun täytyy nyt tää pelinämä käynnistää uudestaan. Tää on toinen kerta, kun tää tapahtuu. Hyvä homma. FIFA 20 vasta ulkona ja nyt jo tämmösiä ongelmia, mutta tosiaan, pelaajia voi pistää yönäksi myyntiin, se on ihan suositeltavaakin, koska ne tosiaan myy yön aikana. Korkean profiilin pelaajat, tommoset Promesit, Gomezit, tämmösiä, joita käytetään tiimeissä, niin niitä kannattaa tässä metodissa käyttää, mutta sitten mikä on mulle kuitenkin ollut kaikista tehokkain metodi tähän asti. Se täytyy kyllä olla noitten metodien lisäksi. Squad Fitnessit on silti varmaan niin kuin kaikista tehokkain mulle. Sillä mä oon tehnyt ihan uskomattoman määrän coinsia, mutta toinen metodi, jolla mä tein aika hyvät coinsit, en ihan yhtä hyviä kuin Squad Fitness siellä, mutta aika hyvät kuitenkin, oli Joao Felixin snaippaaminen. Ja mikä Felixissä on niin hyvä snaipattava, niin ensinnäkin se on low rated, eli sitä päkätään suhteessa, sanotaan vaikka johonkin Busquets ja Felix, niin Felix on 80 overall, Busquets on 89, niin kaikki järjen mukaan Felixiä päkätään enemmän, ja näitä diilejä tulee myös sen takia enemmän markettiin. Felixin price rangehän nostettiin, ja se on nyt pyörinyt 23 ja 20 tonnin välillä, tässä, mitä mä olen sitä kattellut. Nyttenkin Felix näyttäisi myyvän tässä 22,25, taitaa myydä. Joo, se myy myös 22,5. Niin mä olen vaan snaippaillut tätä. Että nyttenkin se myy tän verran, niin mä snaippailisin sitä ehkä tästä hinnasta alaspäin. Ja näitä diilejä tuli todella monta markettiin eilen, kun mä tätä metodia tein. Ja mä puhun nyt taas tiistaista, koska mä kuvan tätä keskiviikkona. Että jos marketti on nyt taas muuttunut keskiviikon ja torstain välisenä aikana, niin ymmärrätte varmaan, mä kuvan tätä tosiaan etuajassa, niin se on se syy, mutta tätäkin mä vaan tein. Mä vaan snaippailin Felixiä ja näitä diilejä tuli todella hyvä määrä tänne markettiin. Missään nimessä en sanonut kaikkia, koska tää on kysytty pelaaja, mutta mä sain sieltä joku ainakin 5 kappaletta Felixiä, ehkä 5-8 kappaletta Felixiä sain snaipattua ja jokaisella mä onnistuin tekemään semmosen ainakin yli tonnin profiti, niin tässäkin on niin kuin hyvä metodi, sitten kun on vähän enemmän coinsia, niin just tällaisia korkean luokan pelaajia, jotka on low rated, että Felix, toinen pelaaja, jota mä yritin tehdä tätä metodia, mutta en onnistunut, oli vaan pissaka. Tästä mä en saanut yhtään diiliä, mutta niitä diilejä kyllä näkyy, mä vaan en ollut tarpeeksi nopea saamaan niitä. Mutta tää on taas toinen, 79 overall ja myy yli 26 tonnia.
Niin jälleen kerran, tässä on todella hyvät mahdollisuudet diiliin. 26.5 myy, niin mä pistän ehkä tommosen. Ja taas vaan kokeilee snipeata, tuleeko diilejä. Jos ei tule, se on voi voi. Mutta tää on taas, mä kuvan tätä niin kuin tässä päiväsaikaan, iltapäivällä ehkä enemmänkin, niin tähän aikaan näitä diilejä välttämättä tulee niin paljon, koska muun muassa brittiäijät, joista on aika iso peliyhteisö löytyy Fifassa, niin on varmaan koulussa ja työpaikoilla, niin ei ole nyt niin paljon niin kuin henkilöitä, jotka avaisivat paketteja ja listaisivat näitä kortteja, niin näitä diilejäkään ei tule niin paljon, mutta just niin kuin illalla, sanotaan 5 jälkeen, mä tein näitä metodeja, niin toimi todella hyvin, varsinkin toi Felixi. Että sillä mä tykkäsin itse tehdä coinsseja. Että siinä on nyt niin kuin ainakin pari sellaista treidausmetodia, mitä mä olen nyt itse tässä aika tehokkaastikin onnistunut käyttämään. Tää Felixi kanssa myy todella nopeasti. Että tällä jälleen löytyy kyllä paljon kysyntää. Mutta siinä on niin kuin pari semmoista metodia, mitä mä olen nyt itse todella tehokkaasti käyttänyt. Että coinsit, mitä mä oon saanut, on mennyt SPC:ihin, ja nyt mulla on toi 56 tonnia tosiaan tuolla käytettävissä. Ja tiimi on edelleen tämmönen. Viime jaksossa tosiaan päkättiin hyviä upgradeja, tai mä oon nyt 4 peliä pelannut tällä tiimillä. Niin mitä nyt toistaiseksi voisi tästä sanoa, niin Nakamba ja Ox oli todella hyviä päivityksiä. Madison ja Ceballos, en oo ihan fiilannut niitä. Bellerin oli kans todella hyvä, ja Nathan Ake myös todella hyvä. Jotenka tiimi alkaa pikkuhiljaa muodostua. Ei nyt kuitenkaan, en edes yhtään kiinnittänyt huomiota noissa pakoissa, mutta ei me taidettu päkätä ketään hyviä valioliigapelaajia. Ei ainakaan muun muistaakseni päkätty, mutta katsotaan varmuuden vuoksi vielä täältä lävitte. Joo, ei täällä ole mitään upgradea nyt tehtävänä tiimiin. Saint Maximin, tosiaan Once to Watch -äänestys, mä äänestin itse Saint Maximin ja siitä tulee sitten, tai sen äänestyksen voittajasta tulee sitten SPC perjantaina. Ja jos toi Maximin tulee, niin mä varmaan yritän kyllä tehdä sen, koska toi on kuitenkin, tulisi varmaan olemaan hyvä kortti, jossa saa upgradeja, niin voisi olla ihan mielenkiintoinen saada se tiimiin. Mutta ei siinä. Mä en usko, että tällä jaksolla, tai tällä videolla nyt tän enempää tehdään. Mä menen varmaan tässä jatkamaan treidaamista ja pelaamaan lisää divisioarvauspelejä. Yritän saada sen rankki kakkosen, mutta alkaa vähän näyttää siltä, että en välttämättä kyllä niin kuin sitä tule saamaan. Mutta ei siinä. Tosiaan, nyt siinä pari treidausmetodia teille jaettu. Saatiin meidän ensimmäinen walkout, ja sekin oli 5-5. Ja pistäkää ihmeessä tuonne chattiin, vaan kommentteihin, että tuonne, jos teillä on jotain omia treidausmetodeja, mitä haluatte muille katsojille jakaa, niin pistäkää ihmeessä jakaen niitä, mitkä metodit on toiminut teille, koska tiedän, että varmasti teidänkin puolelta löytyy hyviä metodeja. Ainakin mun viime striimissä chattiin pistettiin pari hyvääkin metodia, jotka on aika toimivia, niin pistäkää ihmeessä muillekin katsojille teidän omia treidausmetodeja saataville. Mutta ei siinä. Tämä video tässä. Me nähdään ensi kerrallakin uuden aiheen parissa. Luultavasti pukki RTG:n parissa kuitenkin. Mutta siihen asti, morjes!